Hyvää iltaa, tässä ajankohtainen kakkonen. Hyvää iltaa. Aloitamme hämäristä asekaupoista. Deaktivoitujen eli ampumakelvottomiksi tehtyjen aseiden kauppa on Suomessa hyvä bisnes. Aseita myydään erityisesti keräilijöille. Turussa paljastuneen suuren asejutun yhteydessä on kuitenkin selvinnyt, että ampumakelvottomina maahan tuotuja aseita on päätynyt rikollisten käsiin täysin toimintakuntoisina. Deaktivoitujen aseiden maahantuontiin erikoistunut turkulainen asekauppias on saanut syytteen lähes 100 ampuma-aserikoksesta. Turun tapaus on kiusallinen myös viranomaisille. Turussa on käynyt ilmi, että deaktivoitujen aseiden maahantuontia ja kauppaa on valvottu lepsusti. Viinijärven osuuspankki heinäkuussa 1994. Konepistolilla aseistautunut 35-vuotias mies ryöstää pankin ja saa saaliikseen huomattavan summan rahaa. Ryöstäjä jää kuitenkin kiinni ja toimintakuntoinen konepistoli takavarikoidaan. Paljastuu mielenkiintoinen asia. Virallisten paperien mukaan tämän venäläisen konepistoolin pitäisi olla deaktivoitu eli ampumakelvottomaksi tehty keräilyase. Pankkiryöstäjän konepistooli lähti deaktivoituna markkinoille tämän miehen kautta. 80-luvun alusta asti aseilla bisnestä tehnyt turkulainen Pertti Ketola kutsuu itseään keräilyasekauppiaksi. Tuhansia ampuma-aseita maahan tuonut, deaktivoinut ja myynyt Ketola sai konepistoolista 1000 markkaa. Ja se oli mun deaktivoimana maahan tuotu. Valitettava tapaus, mutta se kuuluu alan luonteeseen. Aseala on näyttänyt deaktivoitujen aseiden postimyyntiin erikoistuneelle Ketolalle muutkin karut puolensa. Ketola on saanut syytteen 82 ampuma-aserikoksesta ja 664 ampuma-aserikkomuksesta. Poliisi löysi Ketolan kotoa ja liikkeestä 750 asetta, joihin Ketolalla ei ollut hallussapitolupaa tai joita ei ollut merkitty liikkeen asekirjaan. Joo, mielenkiintoisen näköinen on. Teillä oli asunnossanne 82 asetta. Kyllä. Mitä ne siellä tekivät? Ne ovat omia aseitani, tai sanotaan näin, että ne on firman aseita, jotka minulla on tuonut tutkimusta varten kotiin. Tämmöisiä parempia kappaleita, joita joutuu aina, koska aset kuitenkin hirveästi kiinnostaa mua, niin niissä on jotain yksityiskohtia tämmöisiä ollut, että mä niin tavallaan tuonut töitä kotiin. Liikkeestä löytyneet 664 kiistanalaista asetta Ketola väittää hankkineensa keräily ei myyntitarkoituksessa. Kaiken kaikkiaan Ketola oli kerännyt lähes 2000 aseen varaston. Kyllähän se on yleisen järjestyksen ja turvallisuuden kannalta vakava asia ja voisi sanoa, että ehkä eurooppalaisen mittakaavankin huomioiden hyvin vakava. Takavarikossa on lähes 2000 asetta, niin varsinkin jos siellä ja kun siellä on sarjatuliaseita, niin onhan se merkittävä. Onko Suomessa tapahtunut tässä laajuudessa koskaan mitään vastaavaa? Ei ole. Päällisin puolin kuitenkin ampumakuntoisen olosia. Ehkä oli noin 200 000. Ja mä en ole oikeastaan osannut kuvitella, että kenelläkään on semmoisia edes asekauppialla välttämättä semmoisia varastoja. Että kyllä selvästi tuli esille se, että se ei ehkä ollut enää sillä lailla, sanotaanko hallinnassa, että se oli semmoinen hamsteri-ilmiö. Mutta mä en ole koskaan ollut mikään aseiden rakastaja, niin kuin jotkut ihmiset ehkä asiakkaista nekin ovat olleet. Mulla on aina ollut pikkusen, ehkä jotenkin vähemmän tunnepohjainen linja aseisiin. Turun sataman tullivapaan alueen vapaa varastolla oli Ketolan liiketoiminnassa merkittävä rooli. Ketolalla ei ole ollut aseiden maahantuontilupaa vuoden 1990 jälkeen. Silti poliisi löysi Ketolan vuokraamasta verkkohäkistä 650 pääasiassa Englannista ostettua asetta. Hän oli tuonut häkkiinsä muun muassa 200 konepistoolia. Ei täytä minkäänlaisia säilytyksen edellytyksiä. Tuommoinen kiipeilytaitoinen ihminen olisi voinut käydä hakemassa sieltä tarvitsemiaan aseita. Verkkohäkki oli myös asekauppiaan nyrkkipaja. Ketola hitsaili häkissään aseiden patruunapesät umpeen ja tukkipiiput metallin paloilla. Tullauksessa maahantuontilupia ei enää edes tarvittu. Turkulainen asekauppias toi elokuussa 1992 Suomeen 80 tällaista belgialaista FN-merkkistä pistoolia.
Tullissa kirjattiin, että asekauppias oli tehnyt pistoolit ampumakelvottomiksi hitsaamalla patruunapesät umpeen. Tämän jälkeen asekauppias myi pistoolit eteenpäin. Nyt kuitenkin 3 näistä pistooleista on joutunut täysin toimintakuntoisina poliisin haltuun. Takavarikkoperusteina törkeä varkaus Jalasjärvellä, laiton hallussapito Tampereella ja murha Jyväskylässä. Poliisi on takavarikoinut 20 eri henkilöltä yhteensä 43 Ketolan maahan tuomaa ja deaktivoimaa asetta. Aseilla on tehty 2 murhaa ja 1 murhayritys, 1 pankkiryöstö, 1 törkeä ryöstö ja 2 törkeää varkautta. 2 aseella ammuskeltiin julkisella paikalla. Laittomia aseen hallussapitoja on 30. Viranomaiset ovat olleet halukkaita yhdistämään Ketolan tapauksen myös muihin isoihin asejuttuihin. Ketolainen tutkinnan aikana paljastui 17 toimintakuntoista konepistoolia kaupitellut lahtelaisyrittäjä. Ketolalta aseita on ostanut myös Jyväskylän seudulla laitonta asekauppaa pyörittänyt eläkeläinen, joka sai tuomion 114 ampuma-aserikoksesta. Ketola itse on välttynyt jo 2 syytteeltä. Tunnetteko te syyllisyyttä tai osasyyllisyyttä niistä rikoksista, joita niillä aseilla on tehty? Vaikea sanoa. Jos niillä on tehty rikoksia, niin täytyy sanoa, että jonkinnäköistä osasyyllisyyttä kyllä. Pitäisikö teitä rangaista siitä osasyyllisyydestä? Ei mielestäni, koska ne on kuitenkin deaktivoitu sen aikaisten hyväksyttyjen normien mukaan ja Tulli on ne hyväksynyt. No mikä tullimiesten ammattitaito on tarkastaa näitä deaktivointeja? Sitähän jatkui vuosikausia. Sitä oli tarkastamassa pääosin samat henkilöt jatkuvasti ja he tarkastivat jokaisen aseen yksitellen. Heillä tosin ei ollut tähän deaktivoinnin tarkastukseen mitään erityistä koulutusta. No sinä olet henkilökohtaisesti purkanut näitä deaktivointeja. Kyllä. Kuinka se kävi? No se oli tuommoisella puhdistuspuikkopiippuun ja jopa puhdistuspuikon pudottaminen riitti joidenkin irrottamiseen. Joissakin sitten pieni vasaran napautus, niin se lähti se deaktivointi sieltä pois ja ase oli reaktivoitu sen jälkeen. Voimassa olevan vuoden 1933 aselaki ei tunne aseiden deaktivointia lainkaan. Sisäministeriön poliisiosasto laatikin deaktivoinnista yksityiskohtaisen ohjeen vuonna 1989. Ohje ei määrää. Ohje on ohje, eikä ohje määrää. En ole toiminut sen ohjeen mukaan, koska siinä nimenomaan tämä lukko määrätään eteen itsettäväksi. Eli silloin sitä ei kukaan osta? Kyllä. Deaktivointiohje olisi ehkä auttanut Turun tullia Ketolan aseiden tarkastamisessa, mutta... Kun sitä kirjettä katsoo, niin siinä jakelussa ei koko tullilaitosta ole mainittu. Turun tullimiehet saivat deaktivointiohjeen käsiinsä toukokuussa 1994. Niin sanottu normilaki oli tosin kumonnut ohjeen jo vuonna 1991. Tällä hetkellä tilanne on se, että siitä ei valitettavasti ole voimassa minkäännäköisiä määräyksiä, siis teknisestä suorittamisesta. Se ei kylläkään tarkoita sitä, että deaktivoinnin voisi tehdä ihan miten vaan se merkitsee sitä, että tuomioistuin aina tapauskohtaisesti arvioi, onko ase ampumakuntoinen vai ei. Asiakkaana on käynyt poliisit, armeijan ihmiset, Tullin ihmiset, kaikki on tiennyt, missä mennään, mutta kukaan ei ole puuttunut asiaan. Onko teille joskus annettu ohjeita siitä, että kuinka deaktivointi pitäisi tehdä? Ei. Poliisilla on asiasta toisenlainen muistikuva toukokuulta 1994. Tullin edustajat oli siinä kanssa paikalla ja ne oli todellakin niin vaatimatonta tasoa ne deaktivoinnit, että siinä käytiin niin kuin aseelta, että mitä siinä tuli esille, niin että miten se tulisi tehdä. Muuttuiko tämä deaktivoinnin taso? Joistakin aseista on esitetty väitteitä, että ne olisi deaktivoitu näiden ohjeiden mukaisesti, mutta ei totta viekään, mitä mä oon nähnyt niitä aseita, niin näin ei ole tapahtunut. Turun asejupakalla on ollut huomattava vaikutus uutta aselakia valmistelevan sisäministeriön poliisiosaston päätöksiin ja toiveisiin. Uudet deaktivointimääräykset tulevat voimaan vuodenvaihteen jälkeen ja rangaistusasteikon yläpää halutaan nostaa 4 vuoteen. Tämä on herättänyt ajatuksen siitä, että lakiin pitäisi lisätä rikoslakiin törkeä ampuma-aserikosta koskeva tunnusmerkistö. Sana törkeä sopii myös tyyliin, jolla Turun poliisi hoiti Ketolan aseliiketoiminnan valvonnan aina vuoteen 1994 asti.
80-luvun alusta asti aseita myyneen ja maahan tuoneen asekauppiaan asekirjanpito ja liiketilat on tarkastettu asianmukaisesti viimeksi marraskuussa 1985. Elinkeinonharjoittajan, kauppiaan, valmistajan kirjanpito on tarkistettava kerran vuodessa ja tarvittaessa samalla myös varasto. Se on täysin selkeä säännös. Kyseessä on siis selkeä poliisin 10 vuotta jatkunut laiminlyönti. Tämä on nyt aika hyvä esimerkki siitä, että näin ei pitäisi päästä käymään. Leino on nimitetty hoitamaan aseliikkeiden kenttävalvontaa vasta Ketolan tapauksen paljastumisen jälkeen. Pyysimme tarkastustoiminnasta vastaavalta Turun apulaispoliisimestarilta haastattelua laiminlyönnin syistä. Hän ei halunnut puhua asiasta televisiossa. Laiminlyönti ei ole toistaiseksi johtanut poliisitutkintaan. Ensi viikonloppuna muuten pidetään perinteikkäät asemessut Vammalan Ellivuoressa. Messuilta voi ostaa myös deaktivoituja aseita.